Siinä on Kemin kaupungintalo. Vitun kaunis. On se niin beautiful. Tuohon iski pommi joskus soa-aikana ja koko talo ei edes kaatunut. Terve, terve. Terve perse. Mikä vittu toi ja kertokaa mulle. Katsokaa nyt kuin vitun rumaa se on. Se ei edes vaihan väriä, se vaan on siinä. Mä ajattelin, että se olisi semmonen, mikä kerää auringosta voimaa. Tai sit se on semmonen hieno kupotti, että pääsee sisälle. Kemin kaupungintalo. Ei, se ei oo mikä, se on vaan... Se vaan on. Kemin vitun ruma kaupungintalo. Se on rahaa vievä. No niin, tässä on mun kotikaupunki. Okei, tonne se jatkuu vielä. Vooveleita. Älä laittaa silmiästä. Onko se Miroliina? Näitä. Teki näin. Asia, mikä ärsyttää Suomessa. On kyllä. Koska ollut tyytyväisiä. Mun sieromat liikkuu. Peto. Peto. Läski! Nyt saat kattoo itteensä. Mä oon kuulta paska eilen. Se on vasta. Kuunnelkaa tätä vitun hiljaisuutta. Kerro tunteesi. Mä saan sukkaa. Puske. Meillä olisi ollut tällaisia ihania lyhtyjä uudeksi vuodeksi. Arva, ketä unohti ottaa ne mukaan reissuun. Kuka sanot äsken tai? Nuuhkaisemaan jalka. Puha sukka. Oli synkkä ja myrskyinen yö. Kun loppui vessapaperi kesken. Ai Onko väriä? Siinä! Pitää ostaa muutaman sen. Muuta sanoo, että kaksi kolmista vaikka pieni. Se vaan niin, että... Sauva. Cool guys don't look at explosions. No, on panoksia mitä tuulata. Se on siellä. Se on siellä. Jep. Ei lähtenyt. Hei parallaa. Joo. Ei se näe mua. Se on saanut kieltää hitaasti. Ihanan näköistä kyllä. Sitten kun ollaan täällä ylhäällä, niin näkee paremmin. Ollaan täällä ylävaunussa, niin näkee paremmin. Jopa sit mua tekee pahaa, kun ylhäällä heijaa enemmän. Niin.
Marika ei tykkää junista. Vihaan junia, vihaan busseja. Millä nukkuu? Kohti auringonlaskua. Se on auringon nousu enemmänkin varmaan. Tai en mä tiedä itse sitä. Eikö se ollut? Mikä lasku? Nyt toiko vai? Vai se sanonta? Toi on kyllä auringonlasku. Juettoravintolavaunu sijaitsee vaunussa numero 4 ja palvelee koko matkan ajan Helsinkiin saakka. Tervetuloa ruokaan. Summa sun silmiin. Hä? Summa sun silmiin.